löytän. Enkä mä kasvanut tavalliseksi, joku näki siihenkin töitä. Tää epäily teki mut vaaralliseksi, tai kirja mun käsissä möitä. Älä luulekaan kuulevas tässä, että puhelet on yhteen hiileen. Kun Asa sanoo kaiken sanottavan, sitä mitä tulee punaiseen tiileen. Mä räppäkin tässä kun tuli ois alla, helkotinko voi jäädä kiireen. Palovamma tuntui niin rauhoittavalta, kun joku tuntee tulenkin viileen. Tää kyytä voi Marinan poja vie mulle mun allikon ajan. Kun masennuspäissä se on kansantauti, voi kasvata miehistä kovan. Eikö tullut väittää kuten ei kukaan, että mulla puhutu tässä se kaikki. Annettiin mikki mun käteen, kerro tarinasi mitä sitten saitkin. Ahdista laskin vaan vahvistaa, kun sukupolvi ilman nojaa. Ja sitten ne tekee kun jumi osa noja nojailee ilman nojaa. Eikä puhu koska vaan omasta puolesta, kaikki pitää oma kivi rekee. On sielläkö jo väsynyt mun puolella kansalla, tekemällä kuka mitä tekee.